Viimeksi kun oltiin kuvausryhmän kanssa meikäläisen autossa, niin oli 30 lämmintä pihalla ja silloin puhuttiin kännykän käytöstä. Ja ainakin itsellä tämmöinen julkinen lupaus on auttanut siinä, että tullut huomattavan paljon vähemmän sitä puhelinta räplättyä. Puhelin on piipannut ja soinut, mutta on auttanut sitten vastaamista semmoiseen tilanteeseen, että se on ollut turvallista. Ja tänään puhutaan hieman suojatien käyttäytymisestä, jos näin voisi sanoa. Eli tässä Oulun keskusta-alueellakin ja taajamissa niin on aika huomattava määrä suojatiepaikkoja, joista jalankulkijat ja pyöräilijät sitä suojatietä ylittää. Ja itsekin olen todistanut tässä monta läheltä piti tilannetta vuosien saatossa, aika hurjan näköisiäkin, jossa jalankulkija on meinannut sitten autoalle jää. Ja just ennen kuin ruvettiin kuvaamaan, niin kävin kuule tuossa Googlessa ja ihan suojatiekäytännöt lukemassa. Ja hommahan menee niin, että jalankulkija, joka on ylittämässä sitä suojatietä, niin sillähän kuuluu etumeno-oikeus. Eli kyllä meidän autoilijoiden pitää nopeudet semmoisena, että me pystytään havainnoimaan, mitä ympärillä tapahtuu. Ja sitä kautta hyvissä ajoin hiljentää vauhtia ne suojatietä ja antamaan tilaa jalankulkijoille. Ja se on itse mukava huomata, kun sitä tekee ja jalankulkijaan päästään menemään ensin ja sieltä sitten käsi nousee jalankulkijalta. Se on mukava pikku juttu päivässäkin ja ei meillä oikeasti mihinkään niin kiire ole, että meidän pitäisi kahata täällä keskusta-alueella varsinkaan mitään ylinopeuksia. Ajetaan ihan rauhallisesti ja annetaan kaikille tilaa täällä liikenteessä, niin vältytään turhilta hässäköiltä.